No, maataloustuotannon kannalta tietysti siinä niin kuin, sillä peltolohkoilla ei enää tarvitse vuosittaisia töitä. Ei tarvitse resursseja allokoida joka vuosi siihen ympäristövaikutuksien ja erityisesti kasvihuonekaasutaseiden kannalta. Niin peltolohkojen metsitys voi pienentää maaperän kasvihuonekaasupäästöjä ja tämä niin kuin vaikutus sieltä voi kasvaa vähitellen, erityisesti sit, kun se puuston kasvu lähtee käyntiin ja myös puusto varastoi hiiltä. Erityisesti viljan viljelystä siirtäminen metsäksi metsittäminen vähentää kasvihuonekaasupäästöjä. Pellometsityksellä maaperän hiilivarasto voi kasvaa, kun sitä maaperää ei enää muokata eikä siellä vuosittain korjata kasvillisuutta, niin maaperän hiilivarasto voi kasvaa. Jos turvemaita metsitetään ja samalla annetaan sen vedenpinnan nousta, niin sieltä myöskin niin kuin se hajoava turvekerroksen paksuus pienenee, eli sitä kautta myös hiilidioksidipäästöt vähenee. Pellometsityksen vuosittaisen muokkauksen vähentäminen voi myös pienentää vesistövaikutuksia, vesistökuormitusta, kun ravinteita ei sille lohkolle enää vuosittain lisätä eikä sitä maata muokata, niin vesistökuormitus voi olla aikaisempaa pienempi.